Willow Street House. Mennäänkö me ammattilaiselta? Mä en sit todellakaan muista, miten tätä pelataan. Et... Kuuntele kaukaisia ääniä, no justiinsa niin. Onks tää iso? Tässä on yksi kerros toi kellari. Joo. Kellarissa on kaksi pienempää huonetta. Ja autotalli. Ja sit autotallissa on semmonen niin kuin pesuhuone nurkkaus. Täällä on paljon niin kuin tässä niin kuin ei oo kaappeja tai niin kuin vaatekaappeja tai lokerikkoja mihin tai niitä. Joo. Mihin pääsis piiloon, mutta täällä on sit taas täällä niin kuin pelataan silleen, että sä pääset niin kuin tavaroiden taakse. No, hei, no näköyhteyden. No päivittänyt näitä suomennoksi. Nyt ei enää kävele päältä salt. Nyt on sen jos se saa aave kävelemään suolan päältä. Margaret Anderson. Capture a boat of ghost. Tässä on tai. Autotallissa on puse. Sitten kaksi makkaria tuolla ylhäällä. Ja. Keskellä on keittiö, edessä on olkkari. No, ja sitten on toi kellari. Kellarissa on kaksi huonetta. Mä otin lämpömittari. Okei, otatko sä yhden kameran? Joo. Mulla on kans lämpömittari. No mä voin ottaa empiin, jos sä otat. Joo. Mennään kimpassa, ollaan kahden lällällää. Joo. Kuulut mun ääni muuten. No ikävä kyllä. Valitettavasti. Ooh, how lovely little house. Mä oon miettinyt, että mä voisin tehdä tän Simsissä joskus. Niin. Tää on kivan näkönen. Otit sen tän. Noin, siinä on avain. Ei, missä kissakuvat on? Kissa täällä on, tuolla. Ton seinän takana. Okei. Okay. Siellä on kissakuva. Tää on... Noin, nyt on fuse on päällä. Ei oo Enfi missään, ei oo Enfi huudellut missään. Ai niin, ja tosiaan toinen uusi haamuista on semmonen, että se kuulee, kun puhuu tälleen, niin se kuulee hyvin, jos sä oot kaukana. Joo. Ja sitten toinen tykkää kylmästä. Jaha. Eli saattaa laittaa niinku fuseita kiinni TMS. Tippuu lämpötila, no ei tipukkaan. Pupu. Oh, puppe. Täällä on puppe. Ai. Täällä on kunnon gamerhuone. Tommosen setupin kun sais cleani. On kyllä, itse asiassa. Ja, täällä. Mennä päälle. Se menet päälle nää näytinnät päimistys. Täällä on näytöt. Ei, lämpötilat ei sano mitään, ei ketään. Ui! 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 Mitä saatana? Kuuluu vaan blyblym Discordissa. Heba sekoilee, blyblym. Mihin sä menit? Jep, täällä on alhaalla. Täällä on mannekiine. Alhaalla? Miten pääsee alas? Tästä pienestä käytävästä. Tästä. Väli niinku... Ai, siellä. Joo. Täällä on mannekiineja täällä alhaalla. Kaks. Tää on tehty mahdollisimman vaikea kulkuseksi tää mesta. Täällä on paljon tämmösiä, että saa niinku sen näköyhteyden. Poikki. Effi ei oo sanonut yhtään mitään missään. Ops, lagi. I have bad feeling about this. Do not say that. I might say that. No, do not. Hei, täällä on jotain lattialla. Missä? Ah, se kuuluu olla sen. Tai se on. Heba sais slagi, jos... Kato, täällä on kato tämmösiä, niin kuin, mihin sä pääset taakse. Joo. Käydään vielä.
pyörähtelee. Täällä on luu näköjään. Katsos vaan. Missä on luu? Täällä. Missä? Hyvä. Kuulin askelia. Täällä on pienemmät lämpötilat. Tässä se menee niinku 4, 7. Joo, se voisi olla täällä. 3.2. Se voisi olla se siis. No, kokeilemmeko sitä? Joo. Oota, mä jätän kameran tänne vähän kuvaamaan. Joo, mä tuun tän Enfin ja... Enfi ja kirje. Noin. Sitten valo pois, mä laitoin valon pois. Kiitos. Ja moi moi. Goodbye. Good riddance. Kiitos. Okei. Okay. Vielä näy, mutta taas lisää. Mä voin ottaa pari kameraa lisää, niin otatko sä sormenjäljet? No, onpas tuolla... Kai sä jätit sen lämpöanturin sinne kanssa. No en jättänyt. No se voisi jättää seuraavaksi sinne. Niin sit se on siellä ja voidaan vähän tarkistella sitä lämpöä. Tässä on kiva kiusata toisia silleen, että ottaa ton telkkarin kaukosäätimen mukaan. Niin yeah. Ja sitten... Wow! Tuo lapsi! Se on lapsi. Kirjoita kirjaan. Kirjoita kirjaan. Pysähdy! Ei se huntannu ees. No ei niin! Mut hyi helvetti! Yök! Pistetään toi tohon ja... Hyi! Hei, täällä on kans tämmönen kolmine pääsee näköjään. Joo. Tota... Hyi! Eww! Se löys mut. Eikä! Ei helvetti! Mä näin sivusilmaa, kun se steppaili tossa koko ajan. Äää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 ä
Hyi vittu! Miten no niin. Se nyt jo? 29, se on joku, joka on tosi pahasti järkeen niin kuin, vaikuttaa. Alahan sit se... kerää todisteita. Helvetin 16. Täällä mä pötkötän. Joo. Okei. Okay. Pilsu ensin. Noin. Sitten toi. Ja toi. Tää onkin nyt sit tosi kiva niinku. Paljon mua? 65. Pitäis ehkä ottaa toinenkin vielä. Tässä toinenkin pilsu vielä. Ainakin sä tiedät, missä se on. Juu. Lämmöt ei ainakaan, ei ollut ainakaan. Pistikö se fuseen pois päältä? Taisi pistää muuten. Hei, se voisi olla joku, jompikumpi niistä uusista. Ootas, katsotaas. Voisiko se olla se hantu, joka on kylmässä? Joo, hantu will move slower in warmer areas. Lower temperatures can cause hantu to move at faster speeds. Fingerprint ghost orb ja ghost writing. No en kerennyt fingerprintteja kattoo. Ei, spirit box ghost orb ja ghost writing on toi toinen. Mutta mitäs nää nyt on? Ei ainakaan kirjoitusta vielä. Okei. Se oli joku, kukakohan se oli, kun
vaikuttaa tosi paljon järkeen. Paha mennä sano. Phantomi. Looking at the phantom will considerably drop your sanity. Level 5 ghost orb ja freezing. No, en usko, että se on se. Olisiko se ollut myös toi Jurei? Joo, sanity. Smurkin the Jurei's room will cause it. Ghost orb, ghost writing ja freezing temperature. But ei siellä ole freezing. Niin. Voisi olla myös demoni, mut sekin on freezing. Niin. I'm scared. Missä sä oot? Häh? Missä sä oot? Täällä autotallissa. Okei. Vittu se kusipää laittanut päälle se auto. Vai ei ootko se sä? Ei, en oo minä. Tossa. Ootsä juoksee sua kohti! Power of Christ compels you. Mitä mä saatan? Älä heittele mitään, jumalauta! Ajan oikeesti, ai nyt se on kirjoittanut. Pois! Mä laitoin silmät kiinni. No se lähti juoksemaan. Mä laitoin vittu silmät kiinni. Joo, mä kuulin sen, kyllä mä en nähnyt, mä kuulin sen. Sit se läähätti mun korvaa. Hyi helvetti! Ai, oliko se vähän niinku lääppuu, seksibojoing? Joo, se oli sekspätäin lääppuu. Vouch. Tyllerä. Lääppuu, tyllerä. Okei, kirjoitussa ensimmäinen. Ghostwriting, okei, katsotaan. Todistit aavetapahtuman. Kuin siisti? Joo. Ihana. Salt. Mä katselin, mitä se duunaa. Orbei ei oo. Okei, katsotaan, se on siis Spirit Revenant Shade Demon Jurei Oni, joka ei hantu. Hei, paljon mun sänit jo? No 91, joo, ei se rupee nyt kunttailee. Eli nyt mä otan suolan ja pirren. Photo of Ghost. Vittu, mä en halua ottaa sit kuvaa. Otaat. En halua. Otaat. Mä en tahdo. Mä en tahdo niin. Ai niin, onko se muuten päällä se? Mikä? Ei oo sähköt päällä. Okei, mä pistän sen. Vittu! Saanko mä sen tästä? En saa. Miten mä saan tätä tänne? Täällä on pakkasta muuten. Onko? Oo. Ihan kun mulla olis mun hengitys urhuna. I'm scared. Okei. Musta tuntuu, että se oli pakkas. Mun täytyy varmaan ottaa toi. Onks siellä taas toi? Ei. Täällä on lämpömittari. 6. Mulla on... Okei. No sit mä en ota toi. Missä lämpömittari on siellä? Se on tässä heti kun tuut sisälle autotalliin, niin vasemmalla pöydällä, missä on se kamerakin. Okei. No mä tuun sinne toisen krusifiksin kanssa. Vittu! Mä en tahdo tehdä tätä! Toisaalta mulla on... Hyvä säniti. Mm-hmm. Ei oo ees. No ei ees oo pakkasta, mitä hittoa. Se voi olla, että se oli vaan toi. Are you here? No! Se... niin. Okei, eli se on Spirit Demoni Oni Yokai.
Okei. Spirit on fingerprint. Demoni on pakkonen. Oni on enfivitonen. Jokai on orbi. Orbii siellä ei ole pakkasta, niin se on joko enfivitonen tai fingerprint. Okei. Okay. Right? Okei. Okay. Siellä ei ole pakkasta. Siellä ei ollut orbeja. Meillä orbikamerat kuitenkin aika paljon siellä. Eli käs. Kokeillaas. Otetaas. Toi. Mikä se oli? Sormenjälki tai... Fingerprint tai... Fingerpori. Enfivitonen. Muista ottaa kuva siitä. I don't wanna... Yes, you got 76 on mun säniitin, mitä helvettiä. Noniin. Okei. Okay. Ihan reippaasti vaan. Vittu. Oh, sieltä saapuu säkki. Kuuliks säkin se? Kuulin oven avauksen. Siinä saattaa olla siis sormenjäljet ovessa. Tule katsomaan. I am scared. I'm scared. Please, oo sormenjäljet. Ei mä haluu! Mä haluu! Come on. I don't wanna. But you gotta. Ei, etkö sä heittänyt tänne? Älä heittele kahvikuppeja. Se vilkutti valoja tuolla. I'm scared. Okei. Okay. Etkö sä heittele nyt siellä mitään kahvilautasi heittelet? Ehkä. Okei, okay, oo siinä mun kanssa siinä. Näetkö sä siellä sitä savua? Mitä Perkele. Savua? En mä mitään näe. Kyllä sä saavat nähdä sitä savua. Tähän on yhtä sumua koko mesta. Ei oo sormenjälkeä? Ei. Mä ihan oikeesti mä en usko mennä. Ei. I'll stab you. Ai, mä uskon sen. Mua ihan oikeesti pelottaa mennä. Ala tulla nyt. Voidaanko me laittaa vaan sormenjäljet lähtee? Ei, kun sä nyt... Mä menen hakemaan kissaa. Onko siellä paskavettä? En mä kuule. I have this thing called kitty cat taulu. Oh yes. Take it with you. Okei. Okay. I'm scared. Tuu mun kans. Please, tuu mun kans. Tää kummituksena oleminen on niinku kauhean rankkaa, kun sä pomotat. Oh! Vittu! Vilkuttaa. Ala tulla nyt! Miten tää on edelleenkin niin vitun vaikeeta? Ala tulla. Paljonkohan mun säniiti on? Mä käyn äkkiä kattoon. Mä tuon kissataulun sinne. Joo. I'm scared. Oh, I'm very scared. On se yli 70 vielä. Joo, ei mitään hätää. Nyt on kissataulukin tallessa. Okei. Okay. Nyt. Sä oot heittynyt puukon tähän. Niin. Nyt mä menen. Vittu viitti! Mä lähden pois täältä. Se on astunut joka vitun ikiseen noihin. I'm scared! Ala tulla nyt siellä. No! Hei! Mä oon tiputtanut tauluja täältä. Mitä sitten? Noniin, mennäs katsoa sormia. Mä oon sun henkisenä tukena koko ajan. Sun oleminen henkisenä tukena niin myös droppaa mun sanitiä. Ei se mitään. ihan oikeesti mä en uskalla mennä. Et heittele niitä. Mä näin kun sä nostit sen lautasen. No kun se oli tiellä. Noniin, tule nyt, ei täällä oo mitään. I'm scared, I'm fucking scared. Mä oon ihan oikeesti, mua pelottaa ihan vitusti.
pelottaa, se on mä pelottaa ihan vitusti! Se on hirveästi tiputellut työkaluita. Mä pelottaa ihan vitusti! Apua! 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 Ei täällä oo sormenjälkiä. Mä menen kattoon nyt vaan. Oi, en mene. Hei. Mä lähden. Etkä lähe. Nyt mä lähden! Etkä lähe. Mä haluan olla tää. Mä haluan olla tää, kun se on lapsi. Sun pitää ottaa valokuvakin siitä vielä. En ota. En ota. Hei, nyt kerran vielä. En. Kyllä. Voisi olla myös... Voisiko se myös olla Phantom? En tiedä. Kerran vielä. En mene. Ei voi. Mennään. Mä katson vielä orbit. Mä katson vielä orbit. Voisiko se olla orbit? On 59, hei. Sanity. Et tota, ei vittu, siellä on valot päällä. Noni, mennään. Mennään. Ai taho. Mennään. Kato, niin meillä on kissataulu. Älä nustele sitä. Mä en oikeesti taho mennä sinne. Mä otan vielä yhden pillerin. No etkä ota. Otinpas, koska mä en halua, että se rupee hunttaa. Okei. Okay. Eli se on... Siellä ei oo kato aktiivisuutta ollenkaan. Mä en ota siitä kuvaa. I'm scared. Aha, siellä on taas hälärit päällä. Kokeillaan sen filmin. Jos saanko mä lukemaan tästä ulkopuolelta? Et saa. Kokeillaan. Kokeillaan. Mä näen, että siellä on hälärit päällä. Miksei? Hän välvittelee valoja siellä myös. Mä ihan oikeesti, mua oikeesti pelottaa mennä. No niin, tulepa nyt. Mä en tahdo. Hei, se ei ala hunttaamaan, kun sulla on niin paljon järkeä. Ei mikään. Paitsi jos se on demoni. No ei se oo demoni tälle pakkasta. Dumbass. Älä vittu nyt, saatana. Tiputtele siellä mitään, saatana pelle! Perkele! Perkele! Ei tässä oo kameraa, valokuvakameraa siis. Mä luulen, että täällä on kamera. Mikä on ihan tässä vielä. Oh god. Oh, mä haluun tehdä tätä! I'm scared. I'm so scared. Meillä loppuu peli, jos mä kuolen, hei. Ei se mitään. Jos se rupee hunttaa, mä istun, mä seison paikallaan. Aha. Mä uhraudun, mä en lähde juokse karkuun. Perkele, saatana! Vittu! Ei, se jättää jalanjäljä. Jumalauta! Perkele! Huutele vähän sen nimeä. En huutele! Missä vitussa on se... sormenjälki? Missä se on tossa? Marjorie. Nyt lagaa! Marjorie. Ei, turpa kiinni, kun sä voit kutsua sen. Mä en halua sitä tänne. En ihan oikeesti halua. En mä mitään voi kutsua. Voitpas. Oh, kädenjälki. Ei vittu, siinä on kädenjälki. Okei, toisella puolella. Nyt mennään helvettiin täältä. Jaha. Okei, okay, bye. Oi, sä olit niin rohkea. Mikäs se nyt oli? Pois. Joko as. Fingerprints. Hän on spirit. Hän on spirit. 3/4 saatiin tehtyä. Ootko sä täällä autossa? Onko sulla spirit? Sit me lähdetään helvettiin täältä. Fuck this shit, I'm out. Huomasit, että sen kädenjäljen näki vaan sieltä sisäpuolelta. Se ei näkynyt ulkopuolelta. Tiedätkö sä, kun mulle ei näy ovet, kun mä olen kuollut? Ajaa, no mut siis se ei näkynyt sieltä keittiön puolelta.
Ja se oli siinä lasiovessa, siinä autotallin lasiovessa. Niin se ei näkynyt keittiön puolelta, mutta se näkyi autotallin puolelta. Okei, selvä.